Fuck. No niin, ja nyt loppuu nauraminen ja alkaa soittaminen. Ruisleipää, oho. Kurkkua ja juustoa. Sitten se menee tollaseen. Mitä biisiä, onko tässä peili? Joo. Vähän se sitä nyt hierottaa vetää. Eikö vähän? Testailtiin vähän soundia, kuuntelua ylipäätään. No niin. No niin. Tuukko se soittaa niinku sitä oikein jollain säröllä samaan aikaan? Olisiko se? Mä välttämättä. Onko siinä idea? Ei se kyllä. Sitten mennään. Terve. Right. Let's fuck. Vetäs tää nyt vittu toi kohta. Päästään tähän kaljaan. Kuvaillaan nyt. No niin, mit ruo tarvii päällä tai tantissa, mikä on semmoinen keikoille. Miten se siellä on? Lähtisikö keikoille Saksaan? Mennään Saksaan, siellä on halpaa vessa paperia. Ota sä toi, niin mä hakkaan mun. Mä hakkaan apinalla. Joo, Jukkaa no niin, päähän. Jukkaa päähän Phoenixillä.